Hei kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä esittelen teille semmosia synttärilahjoja, mitä mä oon saanut mun rakkaalta tädiltäni ja kavereilta. Mutta ne herkut ei ole tässä huoneessa. Mutta sanon tässä videolla, että herkkujakin sain synttärilahjaksi. Ensimmäisenä, mutta ei vähäisimpänä, haluan esitellä teille tämän, koska tää on hipsien pidentäjä. Niin mä kokeilin tätä tänä aamuna ja lopputulos oli kyllä hieno. Sitten mä sain lahjakortin S-Markettiin, jee! Tää tulee niin käyttöä heti siinä lauantaina, kun ostin itselleni lauantai-herkkuja. Tähän korttiin on ladattu mulle 20 €. Ja sitten nämä on parhaat, koska mä sain lahjakortin matkukseen. Ja tähän on varattu 15 €. Ja sit mä sain lahjakortin normaaliin. Ja tähän ladattiin rahaa 20. Ja sitten vielä on pari. Ja sain tämmösiä shampoo-purkkeja mun tädiltä, kiitos. Ja toinen on tämmönen vihreä. Mutta nyt mulla on käytössä siis shampoona ja hoitoaineena niin tämmöset isot purkit, mitkä ei kyllä vähällä lopu. Mutta tossa oli hoitoaine. Mutta loppu tänään tämä X-Jetin niittyvilla shampoo loppu. Tänään käytiin viimeiset, niin shampoona toimii samaa merkkiä oleva hoitoaineen kanssa, niin tämmönen shampoo. Mutta näitä mä oon saanut synttärilahjaksi. Mä sain ne joskus aikaa sitten äidiltä joululahjaksi. Viime jouluna. Mutta joo, tässä oli mun synttärilahja esittely. Ja sitten vähän hiustuotteiden esittelyä. Toivottavasti tykkäätte videosta. Ja laittakaa likeja, mä rakastan niitä.